Moi, täällä Alpäs Kesäkukka. Teen ainakin vähintään yhden videon per viikko, mutta enintään yritän sanoa melkein joka päivä yhden videon. Laitan aikaa tähän oikeasti mun videon tekemiseen, niin tää on siis mun maskotti. Tää on mun aloitusvideo ja tän koru ja sama. Toivottavasti joku edes katsoo mun videoita niin. No mut katsotaan just, jos mä teen jonkun videon kohta. Jonkun kivan teille. Teen musiikkivideoita, sarjoja, lyhäräitä ja asiavideoita, jossa on jotain tärkeitä ilostuisvideoita ja kaikenlaista. Mulla on 2 muuta kanavaa, mutta no en mä lasketa niitä. Mikä?